Joo. Sitten Asleep the Helm Manchesterista. Uusi albumi kantaa nimensä Keepsake. Ja no, mitä tästä nyt sanottaa? No, sanottaa ensimmäisenä, että kyseessä on metalcorea. Eli esimerkiksi As Lying Dying tai no miksei, no As Lying Dying ainakin. Ja sitten yleensäkin nämä Black Dahlia Murderit, nämä tämmöiset lauletaan puhtaasti poppimaisesti, pop-tyylillä, mutta sitten taas tätä örinää. Metalcorea, no siis tämä on just se musiikkilaji, jota minä en tykkää kuunnella, mutta kuuntelin. Ensimmäinen biisi Sanctuary, niin oli ihan mielenkiintoinen kokemus, kun itse ei just metalcoresta niin tykkää. No mitäköhän se Lorna Sore sitten oli? No siitä taas Lorna Soresta tykkäsin. Mutta siis tämä on niinku semmoinen genrenä tämä metalcore, että meikäläinen ei niinku tästä niinku hirveästi välitä. Mutta no, joka tapauksessa Sanctuary oli hyvin, hyvin tyypillinen metalcore-biisi. Ei oikeastaan millään tavalla ero. Tietenkin tuo örinä oli sit aika loistava tuossa Inna de Guetta, eli de Guette, se toka-biisi, niin siinä se tuli mieleen se todella hyvät ne melodiat ja se örinä. Sitten Fear, eli pelko, kolmas biisi, oli taas hyvin tyypillistä metalcore-meininkiä tässä. Sitten What Lurks Within, niin se oli sitten taas semmoinen. No hyvin paljon As Lying Dying tuli mieleen ja Trivium. Miksei Triviumkin? Kyllähän se kuuluu samaan genreen. Heaven Shall Burn ehkä. Tuli tuosta Altered State. Niin siitä tuli taas mieleen niin kuin Heaven Shall Burn. Erittäin hyvää niin kuin miettiä, että brittibändi ja on niinku tämmöistä metalcorea. Mutta toisaalta metalcoressahan on Keepsake oli sitten seuraava biisi. Sitten oli Outsiders, mistä on tehty video. Black Skies, Your Perference, The Way Vire, In Vain. Ja viimeinen Decahedset. 12 kappaletta, 41 minuuttia, 30 sekuntia. Sopiva pätkä minusta pituutena, ei yhtään enempää eikä vähempää. Ehkä voisi olla vähän lyhempi. Ehkä liikaa. Yksi biisi ehkä voi sanoa, että oli liikaa. Koska metalcore on, jos siinä on niinku, alkaa mennä niinku yli 30 minuutin, tai siis siellä löydät siitä kolme biisiä, mitkä on niin kuin hyvän kuulosia, ja sitten 5-6, että nyt on ihan jees, mutta sitten yritetään täyttää ne loput sitten, että saadaan se levy niin kuin, että se olisi niin kuin paljon niin kuin mielenkiintoisempi. Musiikkityylilajinahan metalcore on vähän, yhdistellään niin kuin hard rock punkki ja sen sellaista. Tästä niin kuin ihan paistaa niin kuin selvästikin, näitä luokitellaan niin melodellista metalcorea antaa. No Bullet for My Valentine ehdottomasti on, ja miksei All That Remains ja niin kuin Trivium ihan myös sanoisi, Killwitch Engave. Se on myös tai just näitä tyypillisiä näitä metalcore-bändiä ja itse asiassa niin kuin Aided
deathcore niinkään, mutta metalcore. Deathcore on sitten taas murinaa enemmän. Ja sitten siihen jo, niin kuin jos mietitään, että Tyas is murder, niin ei tässä semmoista tässä ei nyt sille hirveästi ollut. Mutta niin kuin just tyypillinen oikeastaan, niin no, se mörinä oli huomattavasti erilaista kuin esimerkiksi niin kuin Triviumilla. Tämä kaveri niin kuin, niin mättää niin kuin aivan mahdottomasti. Niin kuin jos mietitään tuota Lornasore, mutta se ei nyt ei ole, se nyt on ihan uskomaton. Mutta tässä niin kuin ei musiikkityylillisesti ei olla samalla luokalla, mutta toi Örisiä, niin Uketsu, niin vettää tuossa Black Skies ja Outsiders, niin niissä vettää semmoista örinnää, että oksat pois. Toisaalta sitten taas tämä musiikkilaji ihan kuuluu se örinä sen puolella. Mutta siis Asleep the Helm on bändin nimi ja Keepsake englannista. Että en oikein osaa tästä muuta sanoa, että no, kun ei ole meikäläisen musiikkityyli, tai siis kuunteleehan tässä on tullut kuunneltu melkeinpä jatsista asti, mutta jatsia nyt en mielellään kuuntele, rockia, mutta siis onhan tämä niinku oma takkeinen tyyli, tämä metalcore ja deathcore huomioon ja sitten erikseen. Mutta niinku, just nämä, mitä minä sanoin, nämä bändit, niin niistä on paljon tässä ottanut tämä. Ja hyvin, sanottako, että onko Bullet for Valentinein kakkos niin kuin, että matkiko pahemmin. No, joissakin biisissä voi olla, mutta jos mulle on sanottu, että ei ole sanottu, että mistä tämä on niin kuin lähtöisin, niin eipä sitä oikeastaan enää pysty niin kuin nykyään niin ajattelemaan, kun musiikki alkaa, että onko tämä nyt jenkkiläistä vai onko tämä nyt englantilaista. Se kuitenkaan, niin se lausuminen ja se semmoinen ääntäminen, niin se on kuitenkin niin selvää, että se niin kuin, ei sitä oikein enää erota. Mietittää sitten, niin kuin, jos mietittää, että jos niin kuin joku, sanottava vaikka, että jenkkiläinen olisi laulanut Gonna Bless in Madnessin Iron Maidenin, niin kyllähän se korostuu ihan selvästi niin Dickinsonilla se englanniksi se lausunta, kun se on britti, kun se olisi esimerkiksi näinkin hölmö idea, niin Cannonblade in Madnessin olisi laulanut vaikka James Hetfield, niin sehän olisi kuulostanut todellakin varmaan Amerikan englannilta. Mutta niin kuin tämä bändi on täysin englantilainen, niin jos tähän niin verrattaisiin vaikka Alta Tremansia ja sitten tämä, niin ei näistä oikein enää nykyään niin kuin voi erottaa, että onko tämä britti vai onko tämä jenki. Mutta hyvä arvostelusana tällekin on annettava. Tämä on minun ensimmäinen metalcore tälle vuodelle. Minä en tosissaan ole mikään metalcore-ystävä, mutta jos tullaan vasta, niin sitten kuunnellaan. Pähkäli, että olisiko 2/5 vai 3/5. Ja tulin siihen tulokseen, että 2/5. Ei vaan varmaan, ei huono. Varmaan monenkaan mielestä tämä on varmaan helkutin hyvä ja sanovat, että jos kukaan nyt näitä nyt kahtoo näitä videoita, kun niin voi sanoa, että no miksi sanon noin huono, että tämä on helvetin hyvä, että tuo ei ymmärrä kyllä musiikista mitään. Voi olla niinkin, mutta 2/5 on tämä. En sen enempää. Sitten ajatellaan varmaan jotkut, että no on tuon jumalata kuuntelun, jotta prokeen löybyy ja sillekin antaa 3/5. Niin, mutta kun se on minun mielipide se.
asian, niin minä päätän itse, miten minä tämän teen. Mutta siis joo, nyt ei ruveta höpöttämään mitään. Se on 2/5 ja as a sleep the helmi, helm, keepsake ja eiku rock and rollia vaan. Paitsi että tämä oli metalcore, mutta joo, näihin, näin.